Mun nimenkin moikki taas kaikki katsoo. Täällä ollaan ekan reissuvideon parissa. Ja nyt ollaan siis menossa Jyväskylään Skandikkiin. Tässä näin. Mä editoin sitten instin, kun tää video on musiikki. Mä antan ihan puhelimella, mä en sittenkään kuvaa selfiesti. Tulee ihan hyvin näinkin. Nyt ollaan siis Alhotiellä menossa. No niin, eli nyt ollaan siis Jyväskylässä. Mä voin editoi Jyväskylän lähellä siis. Eli kyltti vastaa jossain. Tuolla on maisemia. Tuossa on mainos. Kello on 16.53. Joo. Siis aurinko paistaa ja yli 20 astetta lämmin, 28 astetta Jyväskylässä. Siellä näkyy jo kaupunkia. Mä sitten editoin tähänkin klippiin musiikkia. Siellä Burger King. Siellä on Jyväskylä-kyltti. Siellä on Tosmanna. Täällä niitä maisemia näkyy, siellä on joku silta. Minä ihan. Tuolla on lentoteksi. Tuolla on kylttiäskin. Kuvaamaan. Tuolla silta. Muistakaa, että tää on eka mun YouTube-kanavan reissaamisvideo. Mä en oo ennen koskaan tehnyt tämmöstä videota. Ja siis me nyt vielä Jyväskylä vaan, että mennään. Mä tiedän, mitä selviää sitten seuraavassa klipissä. Tosiaan nyt tää on kolmas klippi ja tuolla on tommosia rinteitä. Laskettelurinteet. Tuolla on puita ja kuhia. Tosiaan 28 astetta lämmintä. Kello on 16.59. Tuossa on tuolla on joku ihmeen maatila. Tuolla.
aurinkoista ei ole melkein yhtään pilviä taivaalla. Pistäkää tosiaan tykkäystä saa videon, koska tää on ihan huolipikantet 5/5. Tuolla on jo kyltti. Elikkä nyt täällä näkyy siis jotain taloja. Ja tää on tavallaan Jyväskylä. Tää on Jyväskylä. Tulee jotain taloja. Aurinko paistaa. Kello on 17.40. Ja mulla on aktiivisuus ranneke mukana. Tän tuomioon on hyvä. Näyttää. Ja tämänkin aktiivisuus. Se pitää aina paikkaansa. Täällä on tämmöstä. Skandi tuo vasemmalta. Seks tuo Jyväskylän Skandi tuo. Ja Metsillä on mukana. Koulureppu. Sitten Jamie's tuppi. Niin laaja vuoden Skandi. Tuolla aktiivitet puisto. Ihan chillis. Joo. Tää oli päivä 1. Elikkä moikka taas, nyt jatkuu siis Laten reissu. Nyt ollaan lähdetty just tosta Jyväskylän
Skandikista se mitä mä sanoin siinä videolla, niin se kuuluu Jyväskylä. Siinä edessä klipissä niin se kuuluu Jyväskylä. Se on siis maisin puita ja kello on 12.26. Eli nyt on siis päivä 2, yövyttiin hotellissa. Tämmöstä. Ja aurinko paistaa. Ja nyt ollaan siis menossa tonne Rovaniemelle Skandikkiin sinne. Ja kestää semmoitteet 16 tuntia, eli jossain jokin 6 tuntia. 6 tuntia. Elikkä jossain 7 jälkeen ollaan perillä. Joo, että semmoista. Joo, tää klippi olis tässä. Täällä on nyt myös ammut vaskelot ja aurinkoisteet. Eli tässä on siis paskikello ja tuolla on ravintola, tuolla noin. Tuossa on kello ja eli nyt ollaan siis täällä mentiin liikenneympyrästä ja ollaan lähestymässä pikkuhiljaa sadalla kilometrillä pois. Kello on 18.01. Mulla on maisemia. Tuossa on K-marketti. Wow. Tuolla on se jo. Jatka tielle E75-42 kilometriä. Aloin jo. Joo, tässä on täällä. Eli nyt siis ollaan Lapissa. Siis Rovaniemellä. Kello on 19.15. Ei ole Romaniemellä vielä. Ei ole vielä Romaniemessä. Taloja ja maisemia. Aurinko paistaa. Joo. Ei ole näkynyt vielä ekoja poroja. Eli nyt tässä on siis Rovaniemeltä. Ei oo. Kello on 20.57. Aurinkoista on sää. Kello on 20.57.
Jyväskylässä bändikin, missä oli. No. Päivä ykkösen, niin sitten se oli ihan 5-5. Mulla oli iskusuunnitelma. Tavallisesti noissa Rovaniemessa. Tosiaan nyt löytyy tuolta Pelimiehestä tämmöinen leikkaus, joka oli Sonic Mania Plus. Nyt.
Elikkä moikka taas täällä. Nyt siis jatkuu tää Reispido, elikkä tässä nyt käytiin perhakas shoppailmassa täällä Rovaniemellä tuolla. Revon tuli kauppakeskuksessa ja sieltä ostettiin Eloveena välipala, keksin unionina toffee, Reispido kauden. Sitten leikkurille se on plus tuolta ja nää loput ostettiin tuolta S-sat, elikkä me otettiin jumpstart energiajuoma, sitten irtonomuja 200 grammaa, sitten 208, joo, ja sitten ja tässä on muuten vielä mun gamingin seti. Nää kaikki kuuluu. Mutta nää ei kuulu. No, täällä nyt on tänne. Ja nyt ollaan siis saavuttu tänne. Mikä tää paikan nimi on? Nyt täällä on siis souvenir shop, jouluki, joulutalo, ravintola, kahvibaari, minimarkki. Täällä on Suomen lippuja, tuolla on jotain tuommoista. Tuossa on huomaset, mihin voi mennä. Tuolla on joku toinen talo. Joo. Ei muuta kuin vaan. Ehkä nyt siis ollaan täällä johonkin pajakylässä. Ja täällä on poroja. Elikkä nyt tultiin siis tuolta Arctic Circlestä. Tässä on tämä kassi. Sitten otin saa joukkuuttiin pajakylä. Sieltä löytyy tämmöstä nostin nää. Outis nostin Aurora. Urealis. Hiilimatto. Tässä lukee Nothing Lights Finland. Tämmönen muki. Sitten mulla on tossa tommonen. Joo, että tässä oli nää kaikki. Vielä tässä, mulla oli vielä tässä siis tämmönen Aurora Lore, mitä ajan se. Kuitenkin tämmönen aapinen tee-shirt. Mikä kuni. Sitten vielä tämä. Tämmönen jutska tonne se kynttilän. Joo. Tässä oli siis kaikki. Nyt ollaan siis tosiaan täällä hiiden kirkulle menossa. Sitten jatkaa matkaa tehtyä tuota röömiä. Elikkä nyt siis ollaan täällä hiiden kirkulla kävelemässä. Tuolla on joku infotaulu. Su
Sukkulan hiidenkirjoitus. Historia on siinä. Tuommoinen infotaula. Sitten täällä on jotain tämmöstä. Siinä. Nyt ollaan siis tosiaan tänne Mikkeliin. Kello on 0.16 ja yötaivas näkyy sitten. Aika hienosti valoa. Kolme sitten jo prisma. Viimeinen yö hotelli yö ja sitten kotiin päin. Sitten kun herjää, niin mä teen viimeisen piti, jos mä sitten mä katon joku 5-5 pariin. Ei kannattaa muuta kello joulussa, niin se diskussa on joku sun. Kello on 2 minuuttia, että musiikin tuttia yöllä ja voiko tässä katkaa, että se neuvottelu on tavallaan järjestä, niin se nyt ottaa sen seissä sinne kotiin. Okei, niin se tehti. No, tämmönenkin se tällä kertaa. Oli se ihan mukava reissu. Mä en vaan, että Jyväskylässä oli käsikalla, kun isäkin oli kuuma nukkua siellä hotellihuoneessa. Semmoinen puinen vanha. Sitten Rovaniemi oli ihan ok. Siellä oli se Revontulikauppakeskus, josta mä ostin. Elikkä Sonic Mania Plus on pleikkaripelin. Includes Artsbook and Sega Mega Drive Reversible cover. Ja sitten tuolta mikä se on toi Mikkelistä, siis Lapista, tai siis tuolta joo, käytetään puhelimen salamaan.
Elikkä sieltä... mikä se on toi? Joulupukin Pajakylästä. Ossin omilla... Siis ostettiin... Tämmönen poro. Sitten ostettiin tosiaan tämmönen... Paita meitsille. Kaikille. Sukee. Aurora Borealis. Semmoinen siisti. Sitten ostettiin tuota Mikkelin. Ostin tuota Mikkelin K-supermarketista 20 euron PlayStation lahjakortti. Joo. Eiköhän tää video olisi tässä. Joten muistukaa kaikki. Käydä Joonan Smithsin Discord-serun linkki löytyy kanavan deskistä. Ja tää video olisi tässä, on sen saa. Moro!